Hyvää huomenta. Uudes ajopäivä, ollaan palaamassa kohti Tukholmaa Oskarshamnista ja laitoin navigaattori, koska meillä oli 4 tuntia luppuaikaa ylimääräistä suorinta reittiä, niin laitoin jännittävän reitin. Aika mukavaa mopotietä tää nyt on keksinyt. Pikkusena routa rikkoo, mutta se on hyvin miellyttävää rentoa ajamista. Ja hotellista vielä sen verran, että kyllä se oli aamu asti oikein hyvä. Itse tehtiin voikkarit sieltä ja oli jukurttia ja kananmunia ja kahvia ja kaakaata ja mysliä, muraa. Pekoniahan siellä ei päässyt paistamaan ja muuta, mutta ehkä ilmankin tos pärjää. Suosittelen edelleen lämpimästi. Ehkä tän reissun paras hotelli on ja onkin. No, mä oon ennenkin tehnyt tälleen, kun on palaamassa laivalle ja on ylimääräistä aikaa, niin ottanut jonkun vaihtoehtoisen reitin ja kuluttanut siinä aikaa, ja sit kun aika rupee käymään vähimmäksi, niin sitten pistää suoran reitin, jos näyttää siltä, ettei muuten ei perillä. Tälleen löytää yllättäviä paikkoja. Tässä tiellä on muuten 70 rajoitus. En uskaltaisi ajaa lähellekään 70. Melkein tulee mieleen Marjoniementie Heinolan maalaiskunnassa. Lämmin on rapiat 10 astetta ja pitäisi nousta tuonne 20 päivän mittaan. Voi olla, että joku vesisadekuurokin saada matkan varrella. Kun on seurannut kotiseudun ja reissun välistä, niin noista säätiloja, niin täällä on ollut koko ajan kylmempi kuin mitä kotona on. Ei muuten äkkiä arvaa, että ollaan Tukholmaa menossa. Eipä olisi tullut mieleenkään, että houkuttelisi niin paljon tuo metsäautotie. Ollaan ajeltu jokunen tunti tässä nyt vissiin. No, Tomtomi teki taas tempun terävä ja ajelutti meitä 30 kilsaa sellaista mökkitietasosta soratietä, mikä ei ole nautinto tällä mopolla näin 1,5 tonnin painosena. Mut muuten tie onkin ollut. Ei oikeastaan usko, että ollaan Tukholmaa päin menossa. Pari hassua autoa tullut vastaan ja pieniä kyliä, hyvin hoidettuja maatiloja, onnellisen näköisiä eläimiä. Eihän mukavan näköistä maisemaa kaiken puolen. Edelleen ollaan 45 minuuttia aikataulussa edellä, vaikka äsken pysähdyttiin ihan rauhassa tauolle ja syötiin vähän jäätelöä ja sellaista. Kävipäs hyvä munkki, kun laitoin kameran päälle. Eihän mä etukäteen tiennyt, että tällainen järven rantatien luvas. Ei tää Ruotsikaan hupsumpi paikka moottoripyörälajella, tää Manner-Ruotsi. Hirveesti olisi tutkittavaa. Mäkin on joskus puhuttu, että pitäisi tehdä moporeissu ihan tänne Manner-Ruotsiin. Tää on aina ollut sellaan läpi ja maa vaan, että ollaan hullun kilta silmissä vedetty Tanskaa joko 2-2 tai 4-tietä pitkin. Eihän siinä näy kuin huoltoasemia. Ajettiin mutkatietä asti pohjoiseen suurin piirtein Nordköpingiin asti, missä pidettiin pian lounastaukoja. Nyt alkaa paikat olla niin kipeä tuosta mutkatieajelusta, että siirryttiin nyt suunnitelmaan B, eli jatketaan Tukholmaan isoa tietä pitkin, mutta ei mennä 2-2 pitkin. Otettiin tällään 5-5, mikä menee melkein suoraan pohjoiseen. Ja tästä tulee sellainen vajaa tunti pitempi matka ajat satamaan. Mutta ilman taukoja ollaan siltikin etuajassa. Mutta tokihan Tukholma on sellainen persi läpi, että
kannattaa varata vähän eksymisvaraa, kun Tukholman läpi ajaa. Niin kuin ehkä tullessa, jos mä nyt sain kuvattua, niin siinä videossa näkyy, että hito herkästi vetää risteyksen pitkäksi. Tulee ylimääräisiä harmaat hiuksia. Tällaista on ruotsalainen valtatieverkko satasen rajoitusta ja vaijerikaidetta, mitä motoristit on inhonnut ja vastustanut Suomessa. Sanonpa siihen nyt mielipiteeni, että jos mä joudun ajaa kaidetta päin jossain vaiheessa, niin se on paskana hailee. Murskaudunko mä metallikaiteeseen vai leikkaudunko mä palasiksi vaijerikaiteessa. Lopputulos on se ihan sama. Ei mulla muuta. Kotimatkalla mopo hajos, tai sitten bensa varoitusvalo hajos tossa, kun ei oo bensamittaria. Meinasin, että ois muutaman 10 kilsaa päässyt, kun ei valo palannut. Hinuri tilattu, katsotaan miten käy. Laivalla diskopauha saatana. Siihen asti, kun herättiin 5 asti yläkerrassa. Ja saatana huonosti tuli nukuttua ja väsyttää kuin pientä elukkaa. Otetaan hinausauto. Tästä voi vielä tulla ihan hyvä reissu.